opettajan työ ja opettajan työn kuva on mun mielestä tosi suuressa muutoksessa. Kun me puhutaan uusista oppimisympäristöistä, niin opettajat on ne, jotka avaa koulun muihin oppimisympäristöihin ja toimijoiksi muiden osaajien kanssa. Eli tulevaisuudessa voisi ihan hyvin sanoa, että opettaja on moniammatillisen yhteistyön pedagoginen johtaja. No mitä se tarkoittaa? Moni opettajakin jo pelästyy, että hyvänen aika. Se tarkoittaa sitä, että näitä pedagogisia toimijoita on muissa oppimisympäristöissä tosi paljon. Mutta opettajan tehtävä on sitoa opetussuunnitelma niin koulun ulkopuolisiin oppimisympäristöihin ja ne koulun ulkopuoliset oppimisympäristöt siihen opetussuunnitelmaan. Ja tässä tämä opettajan työ muuttuu. Se muuttuu yhteisöllisemmäksi ja opettajien sekä opettajien välinen yhteistyö että muiden ammattilaisten kanssa tekemä yhteistyö muuttuu huomattavasti tärkeämmäksi kuin tähän asti. Me usein kysytään, että mikä on opettajan työnkuva ja miten opettajan pitäisi kehittyä. Niin tässä yhteydessä mä haluaisin korostaa ja erityisesti alleviivata koulun toimintakulttuuria ja sen johtamista. Tämmöinen jaettu johtajuus tai pedagoginen johtaminen, joka muokkaa koulun toimintakulttuuria, niin se antaa opettajalle joko mahdollisuuden kehittyä tai olla kehittymättä siinä omassa ammatissaan ja niissä haasteissa, joita hän kohtaa.